Okei, morjesta vaan kaikille ja nyt on taas uutisvideon aika pitkästä aikaa. Okei, mä kerron myöhemmin tällä videolla, että miksi mä teen taas uutisvideon enkä FIFA-videoa niin kuin mä viime videossa lupasin. Mutta ennen sitä niin eiköhän pidemmittä puheitta hypätä tämän päivän uutisiin, vaikka ainahan mä näistä ne omat mielipiteeni aina kerron. Tänään meillä on aiheena todella paljon jalkapalloa, mutta ennen kuin mennään jalkapalloon, niin puhutaan ekaksi vähän kamppailu-urheilusta taas. Viime videossahan mä puhuin siitä, kuinka Tyson Fury nöyryytti oikeasti Deontay Wilderia. Se voitti sen 7 erässä ja Deontay Wilder, joka on kumminkin raskaan sarjan moninkertainen maailmanmestari, se ei ole ennen tota matsia hävinnyt ikinä. Se oli lähes kaikki sen ottelut voittanut tyrmäyksellä. Siltä se ei näyttänyt kyllä Furyä vastaan, että Fury leikitteli sen kanssa, tuhosi sen täydellisesti ja oli niinku ihan ylivoimaisesti parempi nyrkkeilijä. Ennen tota matsia puhuttiin, että tästähän on mahdollista saada myös 3. matsi. Tai ei ton matsin jälkeen niinku ollut mitään epäselvää, että kumpi noista kahdesta on parempi nyrkkeilijä. Joten en mä ainakaan itse halunnut nähdä Fury vastaan Wilder 3. Mutta voi Wilder oli vähän sellainen nyt pikkumainen looseri, joka ei vaan pystynyt myöntämään tappiotaan. Et sieltä heti tuli kommenttia, että sen puku on liian painava ja se sitten pilasi sen jalkojen toiminnan tossa matsissa. Siis ei hyvää päivää. Wilderhan niin käytti niiden sopimuksesta pykälän, jolla häviäjällä on oikeus vaatia vielä 3. rematchi ja Furyn on käytännössä pakko suostua tohon, koska se lukee niitten ottelusopimuksessa. Joten nyt kesällä sitten me nähdään Fury vastaan Wilder 3. Ja kun siis kukaan ei halua nähdä tätä matsia, siis Fury oli niin paljon parempi nyt tuossa toisessa matsissa, että ei tää vaan niinku houkuta nyt yhtään. Se mitä tää meinaa niin on se, että nyt se matsi, minkä kaikki haluais nähdä, eli Fury vastaan Joshua, niin se menee taas pidemmälle. Mutta joo, Fury vastaan Wilder kesällä. En kyllä yhtään oota sitä matsia. Okei, sit siirrytään futisuutisiin. Mulla on nyt niin paljon eri jalkapalloaiheisia uutisia, että mä oon nyt niinku luokitellut ne maitten mukaan, että löytyy Espanjan La Ligaa, löytyy Englannin Valioliigaa, löytyy Bundesliigaa, Serie A:ta. Mutta ei tietenkään Ranskan liigaa, koska ketään ei kiinnosta Ranskan liiga. Mutta joo, aloitetaan heti Espanjan La Ligasta, siitä ottelusta, mistä varmasti kaikki te halusitte mun puhuvan. Eli viime viikonloppuna käydystä El Clasicosta. Ja siis ei voi muuta sanoa kuin olipa surkea esitys Barcelonalta. Mä luulin jo, että rima on todella matalalla sen edellisen 0-0 klassikon jälkeen. Kyllä Barcelona taas sen riman alitti. Kyllä se kertoo paljon, että Vinicius Junior ratkaisi ton pelin. Vinicius, joka ei ensimmäisellä puolella osannut ottaa palloa haltuun. Barcelonan tekeminen oli ajoittain niin laiskan näköistä, että oikein hävetti. Okei. Ensimmäinen puolisko oli mun mielestä ihan tasainen, että molemmilla joukkoilla oli paikkoja ja peli oli ihan hyvän näköistä. Mut sit Barcelona, ne varmaan oikeesti väsähti. Barcelonalla on tällä hetkellä vähän liian vähän pelaajia rosterissa, vaikka ne nyt hommaskin Martin Braithwaitin toisena hätäostoksena siirtoikkunan rajan umpeutumisen jälkeen. Mutta niiden rosteri on tosi kapea. Monet pelaajat, jotka on jo siellä 30 puolella, joutuu nyt pelaamaan jokaisen pelin, niin nämä pelaajat pelaa nyt ihan koko ajan. Varsinkin Messi huolettaa, koska Messin match fitness ei ole todellakaan tällä kaudella ollut sitä parasta. Ja nyt sen on oikeasti pakko pelata koko ajan, ei vaan oo vaihtoehtoja. Siis tästä kaikesta mä kyllä syytän nyt Ernesto Valverdea, koska Valverde ei osannut kierrättää Barsan pelaajia. Ja muun muassa just Alenia, joka on tosi lupaava talentti, niin se pidettiin koko ajan vaan penkillä ja nyt se sitten lähti niin Real Betisiin lainalle ja silloin olisi kyllä nyt käyttöä. Siis ois ehdottomasti käyttöä. Sama Carles Perez. Kyllä Barsa on vähän turhaan päästänyt nyt pelaajia pois. Et
pitäisi vaan osata valmentajien kierrättää paremmin. Barsa on oikeasti tämän kauden aika kusessa. Okei, sit siirrytään Valioliigaan. Vähän iloisempia uutisia, koska Liverpool, luojan kiitos, vihdoinkin hävisi jalkapalloottelun. Näytti tosi vahvasti siltä, että Liverpool on menossa kohti Valioliigan voittoa voittamattomana, eli yksikään joukkue ei niitä voittaisi koko kauden aikana. Ainoa joukkue, joka siihen on koskaan pystynyt aiemmin, on Arsenal. Ja Liverpool oli kyllä lähellä, mutta ei vaan pystynyt. Kaikista joukkueista vielä Watford onnistui Liverpoolin pysäyttämään. Ja nyt sillä vielä suolaa haavalle Liverpool-faneille, sillä nyt Chelsea myös niin kuin tällä viikolla tiputti Liverpoolin FA Cupista, joten nyt niin kuin viimeisestä 4 matsista Liverpool on oikeasti hävinnyt 3. Tää on niin kuin oikeasti jotain, mitä mä en uskonut näkeväni tällä kaudella, koska Liverpoolhan on ollut ihan ylivoimainen. Siis niiden faneista on tullut ihan sietämättömiä, ja se kuinka paljon mä oon esimerkiksi nähnyt Trent Alexander-Arnold kifejä, niin on noussut Liverpool nyt tämän viimeisen vuoden aikana mulla aika korkealle vihalistalla, ja ehdottomasti on iloinen, että ne hävis ja niiden unbeaten season loppuja, että ne tippuu FA Cupista, ja toivon, että myös Atletico onnistuu tiputtaa ne Champerista. Okei, mutta sitten siirrytään Saksan Bundesligaan. Ja Bundesligastahan mä oon viime aikoina puhunut siitä, kuinka Dortmund hommas Erling Haaland ja kuinka se on ollut ihan yli-ihminen, mutta annetaan nyt välillä palstatilaa kans sille Saksan isoimmalle seuralle, eli Bayern Münchenille. Eli viikonloppunahan Bayern tuhos Hoffenheimin 6-0, ja se ei edes ollut se niinku isoin skuuppi tosta matsista. Eli toisella puolella niin Bayernin kannattajat pisti sinne stadionille bannerin, jolla ne holvas Hoffenheimin omistajaa Dimitar Hoppia. Tästä tilanteesta johtuen niin Bayernin seuraamistajat, valmentaja ja sitten lopulta myös pelaajat yritti saada noita faneja pistämään sen bannerin pois, mutta fanit ei siihen suostunut, niin lopulta sitten ottelu keskeytettiin hetkeksi, ja kun pelaajat palas kentälle, niin viimeiset 10 minuuttia tästä ottelusta niin pelaajat ei suostunut pelaamaan. Et ne käytännössä pallotteli sen pallon kanssa keskialueella, mikä oli mun mielestä niinku loistava juttu. Saksassahan ei paljon arvosteta tällaisia niinku seuraamistajia, jotka laittaa rahaa seuroihin, mitkä ei oo niinku perinteisiä seuroja Saksassa. Et Hoffenheimkin oli alasarjajoukkue ennen kuin Hoppi tuli ja alkoi laittaa sitten rahaa tänne seuralle. Mutta kun mun mielestä siinä ei ole mitään väärää. Miten, kun katsoo miten just Hoffenheimi tai miten Leipzig on rakennettu, niin se on mun mielestä vähän erilainen kumminkin se ollut se niiden elinkaari, kun katsoo vaikka PSGtä tai Man Cityä. Koska mun mielestä nämä on rakennettu kuitenkin käyttäen junioritalentteja, junioritoimintaa. Tää scouting-systeemi näillä on ollut ihan mielettömän hyvää. Eikä olla tehty sitä, että ostetaan saman tien vaan kaikki maailman parhaat supertähdet joukkueeseen. Mutta Saksassa ei kumminkaan Hoffenheimin ja Leipzigin toimintaa arvosteta. Ja fanithan protestoi näitä omistajia jatkuvasti tällaisilla bannereilla. Ja oli oikeasti ihan hieno nähdä, että nyt tällaisten idioottifanien käytös, siihen sitten oikeasti puututtiin. Ja tällaisilla asioilla oikeasti pystytään sitä toimintaa pysäyttämään. Et jotkut sakot, niin ei ne oikeasti mitään vaikuta. Mitä mä haluaisin nyt nähdä, niin jos esimerkiksi jossain Italiassa, Kreikassa, Turkissa, Espanjassa, missä on esimerkiksi rasismi vielä todella vahvasti läsnä jalkapallossa, niin jos sitä ilmenee siellä fanikatsomossa, niin pelaajat ottais samalla tavalla asian hoitaakseen ja ei pelaisi sitä futista ennen kuin se rasismi poistuu sieltä katsomosta. Tällä tavalla niin ehkä sitä paskaa voitais vaan sitten kitkeä pois. Okei, ja sitten puhutaan vielä vähän Italian Serie A:sta. Italian Serie A:ssahan on nyt nähty viime aikoina aika paljon otteluiden perumisia.
Ja kaikki varmasti tietää, mistä se on johtunut. Elikkä nyt koko maailmaa lietsoo tällä hetkellä koronavirus. Jos ootte elänyt kiven alla, etkä tiedä mikä on koronavirus, niin sehän on Kiinan Wuhanista ihan tämän vuoden alussa lähtenyt virus, joka niinku aiheuttaa hengitysinfektioita, keuhkokuumetta. Ja tää virus on levinnyt kuin roskistulipalo, että nyt se niinku tammikuussa lähti liikkeelle ja nyt niinku ympäri maailmaa on jo lähes 100 000 tartunnan saanutta. Se just mikä tästä taudista on tehnyt niin pelottavan koko maapallolle on se, että siitä ei tiedetä paljon, siihen ei ole vastalääkettä ja se leviää todella herkästi. Se on sitten tietenkin vaikuttanut just niinku erilaisiin urheilutapahtumiin. Italiassahan niitä tartuntoja alkaa olla ja myös monia tuhansia. Ja just esim. Pohjois-Italia alkaa olla sitä vaaravyöhykettä ja sen johdosta niin just näitä seriamatseja on peruttu. Ja nyt myös monia Tsemppärin matseja niin tullaan pelaamaan suljetuissa stadioneissa. Niin kuin myös Eurooppa-liigan matseja, nyt todennäköisesti tullaan näkemään Juventus Lyon ilman katsojia, mahdollisesti myös Barça Napoli ilman katsojia ja pari Atalanta Valencia ilman katsojia ja pari Eurooppa-liigan ottelua, jossa on myös italialaisia joukkoja ilman katsojia. Mikä mua huolestuttaa tässä nyt erittäin paljon on se, että miten tää tulee sitten vaikuttaa jalkapallon EM-kisoihin 2020. Kuvitelkaa tää kauhuskenaario. Suomi pääsee ensimmäistä kertaa maan historiassa EM-kisoihin ja kisat perutaan koronaviruksen takia. Ja kun siis tää ei ole mikään mahdoton skenaario. Ja FIFAn presidentti Gianni Infantino, mä en muista miten se lausutaan, joku Gianni Infantino. FIFAn presidentti sanoi myös, että niinku, ihmisten terveys on kaikkein tärkeintä. Ja paska FIFA ja UEFA on kyllä niin korruptoituneita jäsenliittoja, että mun on kyllä vaikea nähdä, että kisoja perutaan heidän toimestaan, mutta totta kai on olemassa näitä niinku kansainvälisiä terveysjärjestöjä, jotka niinku ei vaan anna näille UEFalle ja FIFalle niinku lupaa järjestää näitä kisoja. Ja siis suurin ongelmahan niinku EM-kisojen kanssa nyt tällä hetkellä on se, että miten nämä kisat on alun perinkin nyt lähdetty rakentamaan. Elikkä siis ennen mitään koronaviruksiakin, niin mä olin niinku tosi paljon sitä vastaan, että EM-kisat pelataan, oliko nyt 12 eri maassa. Se johtaa siihen, että esimerkiksi lentoliikennettä menee ristiin rastiin, siis todella kestävää kehitystä ja ekologisuutta kannattava vaihtoehto. Kustannuksia esim. Mitä menee niinku kisakylien ja stadionien rakentamiseen, niin niihin menee miljardeja ja niihin kuluu valtavasti päästöjä. Sama juttu just kaikkiin matkustamisiin, lentoliikenteeseen. Eikö niitä kisoja oltais voitu vaan pitää yhdessä paikassa? Ja kun niitä kisoja on myös tuolla Italiassa, niin siis siinä on nyt tosi iso riski siihen, että ne EM-kisat perutaan. Onneksi kisat on vasta kesällä, että ehkä tää tauti voi vähän hillittyä. On tätä ennenkin nähty, että on ollut tällä iso pandemia-epidemia liikkeellä, niin kuin joskus vuosi sitten oli Zika-influenssaa, lintuinfluenssaa, mutta ne sitten kumminkin katos vähitellen. Joten onhan siihen aika iso mahdollisuus, että nyt niinkin pääsis käymään, mutta riskit on olemassa. Mutta joo, laittakaa kommentteihin, että mitä mieltä te olette näistä uhkakuvista, että mitä te ennustatte, että tulee käymään. Okei, ja sitten vielä päivän viimeiseen aiheeseen, eli puhutaan nyt vähän siitä, että miksi tää videokaan ei nyt sitten ollut FIFA-video, vaan tää oli uutisvideo. Mulla tällä hetkellä vaan on arvostus IEtä ja FIFAn kohtaa aika alhaalla. Et ensinnäkin mä tos viikonloppuna pelailin vähän FIFAa, niin en kyllä nauttinut siitä, että siellä on nyt niin muutama aika OP-taktiikka, jota ei vaan pysty pysäyttämään. Se tekee siitä pelistä nyt aika epänautinnollisen. Ja sen lisäksi niin IEllä on ollut paljon nyt ongelmia viime aikoina. Et esimerkiksi niillä oli just Pro-turnaus,
Ja just sattumoisin sen Pro-turnauksen aikana EA:n serverit oli alhaalla, joten niinku jatkoon pääsijät piti ratkoa kivi-paperi-sakset menetelmällä. Siis tää on ihan, siis kuulostaa ihan käsittämättömältä. Siis ei mitään tolkkua. Ei voi olla e-sport-peli, jos jatkoon pääsijät pitää laskea kivi-paperi-sakset menetelmällä. Sitten myös sellainen pro-FIFA-pelaaja kuin Kurt on ollut aika paljon vaikeuksissa FIFAn kanssa ja EA:n kanssa, koska no Kurthan on ollut yksi niitä henkilöitä, joka on todella vahvasti kritisoinut EA:tä ja FIFAn tekemistä ja muun muassa sylki FIFAn logon tai EA:n logon päälle ja sai sit siitä hyvästä niin sitten bannit koko pelistä. Ja nyt kun Kurt on yrittänyt tulla takaisin FIFA-skeneen tekemällä esimerkiksi striimejä, niin EA ei vaan ole antanut. Että EA ensiksi bänni sen käyttäjän, sitten se bänni sen Twitch-käyttäjän, YouTube-käyttäjän. Ja tää on kyllä aikamoista tyrannisointia, että missä on niinku 2020-luvun sananvapaus. Että tavallaan, okei, Kurt on varmasti ylittänyt sen rajan jossain määrin, jossain vaiheessa, mutta niin on toi kyllä oikeasti aika radikaalia, että EA tarkkailee tätä yhtä kaveria koko ajan. Jos se heti yrittää tehdä striimejä, ne bännii sen käyttäjän Twitchin kautta, sama YouTube. Sitten heti kun se yrittää pelata FIFAa jollain käyttäjää, niin annetaan sillekin saman tien bännit. Tää on kumminkin tämän miehen elinkeino. Ja EA yrittää nyt viedä sen pois. Jos joku oikeasti niinku pystyy saamaan niinku kannattajia taakse ja pystyy niinku oikeasti kritisoimaan EA:n peliä, sit käy noin. Niin mun mielestä se ei ole millään tavalla niinku hyvä juttu. Mutta voi olla, että mä annan nyt FIFAlle kumminkin vielä mahdollisuuden, että nythän ne teki patchin, missä ainakin yrittää nyt nerfata ton Overlord Ballsliden, mikä on siis todella ärsyttävä taktiikka tämän vuoden FIFassa, mutta se on sitten seuraavaa videoa. Moi moi!